reject. Bomb the Russians, crash into the sun. Now I'm dead. Like a boss. Buy a gun in my mouth. Oh fuck me, I can't fucking do it. Shit. Tornista pois. Punaisen mökin perällä siinä viimeisenä. Takana. Asuma! Thank you.
Joo. Osuma. Labyrintti taakse meni. Osuma. On. Kato. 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 Kato.
No, jos sulla on, että tää ihan sotkis joka vaan. Mennään tohon. Joo. Täällä. Oho! Sieltä toinen ottaa suolalla. Oho! Mitä? Ampuuks joku siihen? En mä tiedä varmaan, en mä edes huomannut. Sitten on tossa yläkopissa suoraan ikkunasta, niin katsotaan ihan. Tosta. Aika tossa. Osama! No. Perio!